No niin, sitten olisi vuorossa tämmönen sameisiin vesiin zonkersiipinen, vähän kumijalkahärpäkettä. Tämä on aika perustöötti. Tehdään Eumeri Teardroppi alumiiniputkeen. Siinä on hopearunko valmiina ja paketissa tulee tosiaan noin sisäputki, koukunpidikeputki ja runko kaikki valmiina. Ei aiheuta sen isompia toimenpiteitä. Keltaista kukkoa sinne ensin alushäkiläksi. Näissä zonkkeri siipisis perhoissa niin kannattaa käyttää kyllä mun mielestä niin alushäkilää, kaulushäkilää ja sitten vielä alussiipeä. Siihen tuuheena on aika hentosia tässä niskas tässä hulassa nää siikaset, että siihen saa aika monta kierrosta pyöräyttää. Tuuhea alushäkilä ja tänne fluorisoivan keltainen. Siihen tuplaus ja kiinnitys ja jämät pois. Sitten tosiaan vielä keltaista kettua, otetaan vielä vähän tuulikarvaa pois ja muotoillaan päätä. Niin keltaista kettua suunnitellaan, että tänne tulee minkä mittainen zonkkeri tulee, niin tehdään tästä ihan inansa lyhyempi, mutta melkein yhtä pitkä tästä alussiivestä. Mutta hyvin tommonen mitätön hento tosiaan. Sitten laitetaan tää zonkkerikaista siihen, niin suurin piirtein pisimmät karvat menee hiukan ketussa pidemmälle kuin tässä kanit zonkkerissa. Siihen kiinni, niin toi alussiipi ja alushäkilä nyt peittää ton susiruman nahan kaistaleen tuolta alta. Ne kokonaan peitä, mutta kuitenkin jonkun verran. Se on muuten aika kolkon näköinen, sellainen paljas nahka kaistale siellä. Siihen siipi, sit otetaan tämmöistä punertavaa Angel Hairia. Tää Salar Seriesin HD, eli hiukan paksumpaa, karkeampaa Angel Hairia. Sieltä nipsitään vielä vähän kärkiä lyhkäiseksi. Pienet viivat molemmille kyljille ja ton sinistä kukkoa, tää on kans niitä isoimpia sulkia mitä sieltä niskasta löytyy, niin tässä riittää toi siikas pituus, kun se pitäisi nyt olla hiukan pidempää kuin toi edellinen keltainen, niin että keltainen ei sieltä sinänsä toi alushäkilä muuta kuin paistaa sitten täältä sinisen väleistä. Siihen pyöräytetään tästäkin tuuhea häkilä. No ja kertta kiellon päälle. Siihen. Ja vielä lukitus. Yes. Ja tyvi poikki. Sitten on oranssia, raidallista parret. Kumijalkaa. Pyöräytään se tohon, hiukan harotetaan. Varilkii käännetään ja toisella puolella sama homma. 2 kappaleita. Näistä ei kannata ihan hullumaisen pitkiä edes yrittää, kun ne ei toimi. Eli on se pituus vähän semmonen, niitä pystyisi kyllä jokirannassa napsiin, jos ne vaan on niin kuin joku leguanin jalat tossa kyljessä. Näitä on kyllä tarkoitus sitten ihan väpättää siellä virras. Pitää mekkalaa ja meteliä noin kumijalat mukavasti. Noin. Sitten on tämmöistä soft häkleä, siis pehmeätä häkilää, grizzly sininen, raidallinen sininen. Otetaan siihen häkilää eteen. Tää on sen verran hento, niin nyt ainakin allekirjoittanut kaipaa hiukan pihtejä avuksi. Tosiaan varotaan, ettei kumijalat lähde pyöriin mukana ja vedetään lisää häkilää eteen. Lisää siihen häkilää. Noin.
halutaan tästä sulasta oikeastaan vaan noin ihan pehmeät. Jätetään noin koimat kärkisiikaset vielä tämän pelin ulkopuolelle. Noin. Sitten on tämmöistä sarteause, keltaista, vihreät, kellertävää, kumijalkaa, raidallista sekin. Se täpätään siihen. Sama homma kuin edellisellä, niitä voi hiukan koittaa, että menee hiukan tuohon ristiin, ei osu ihan noiden edellisten oransseen kanssa samaan jakoon sitten. Ja toiselle puolelle sama homma. Hiukan säädetään, että menee alemmaksi ja menee tuohon väliin. Ja siihen tiukataan taas jämät pois. Näitä voi vähän venyttää ja sit kun katkaisee, niin napsahtaa tarkempaa tuolta juuresta poikki. Sitten tarhattuu viidakkokukkoon. Posket siitä molemmille puolille. Toinen puoli. Noin. Kaveri siitä toiselle puolelle. Sihtaillaan suurin piirtein keskellä. Pari kierrosta vielä lujittaa. Tuplataan nämä tyvet, ettei ne siellä sit tosiaan ihan ekalla heitolla katoo sinne johonkin rantapuskiin tai mitä nyt sit sattuu heitto käymään. Sitten vielä päälle niin mustaa strutsia, siinä on vajaa 10 strutsi siikasta ja tää jää huomattavasti lyhyemmäksi osaksi siipeä, tarkoitus vaan se hiukan mustaa päätä tolle perholle ja noin ja sit pikistä siihen ja pyöräytetään noin ja lanka poikki ja sitten Eumeri Medium Koon hopea läkkärä Monster Kone pissipää, rakkaan lapsella monta nimeä sinne ja noin ja perho pois ja sitten tosiaan kaivetaan koltti, mihin on mahtanut röökillä käytiin, niin se on nyt taas jossain hukan teillä sitten. Tuolta taskusta löytyy noin tosiaan kolttia sinne ja sulatetaan toi jämä siihen. Ja ettei muuta kuin rööriroope hommi eli rööriavaus. Noin ja katsotaan, että kaikki on sit siellä missä pitää. Ja siinä on viimeisen päälle elävä ja kovaa meteliä vedessä pitävä putki.